Pidämme huolta ihostamme, koska haluamme näyttää nuorelta. Pidämme huolta sydämestämme, sillä tiedämme sen olevan elimistä tärkein. Pidämme huolta luistamme, koska haluamme pystyä kävelemään myös iäkkäinä. Yhdestä kehon osastamme emme kuitenkaan pidä juuri lainkaan huolta. Paksusuolestamme. Kaiken kehoomme syötetyn täytyy tulla myös ulos. Ruoan ja juoman ansiosta kehomme toimii oikein. Ymmärrämme suuhygienian tärkeyden ja harjaammekin hampaamme päivittäin. Käymme myös hammaslääkärissä poistamassa plakkia ja hammaskiveä. Siltikään emme pidä huolta paksusuolestamme. Tiesitkö, että keskiverto aikuisella on noin 4–7 kiloa tiivistynyttä ulostetta ja sulamatonta ruokaa suolistossaan? Kerääntyneet ulosteet voivat aiheuttaa vakavia terveyshaittoja, kuten peräpukamia, masennusta, allergioita, tulehduksia ja jopa iho-ongelmia. Vähintäänkin ne aiheuttavat painonnousua, ummetusta ja vatsan turvotusta. Ne myös huonontavat kehon kykyä käsitellä ravintoaineita. Laihdutuskuurista ja liikunnasta huolimatta et pysty pudottamaan kaikkia ylimääräisiä kilojasi, jos paksusuolessasi on kertynyttä ainetta. Pure Cleanse on dieettiravintolisä, joka poistaa kertyneet kuona-aineet kehostasi nopeasti ja helposti. Tämä turvallinen ja luonnollinen yhdiste poistaa haitalliset toksiinit kehostasi, vähentää uupumusta, laskee painoa sekä kiihdyttää ruoansulatusta ja aineenvaihduntaa. Monen rankan treenikuukauden jälkeen Jennifer onnistui pudottamaan reilusti painoa. Viimeiset kilonsa hän pudotti Pure Cleansen avulla. Hän pudotti 44 kiloa ja on nyt onnensa kukkuloilla. Mark oli turvonnut sohvaperuna, mutta tavallisen laihdutuskuurin ja Pure Cleansen avulla hän onnistui pudottamaan 25 kiloa. Anne pudotti 13 kiloa käyttäessään Pure Cleanseä. Hänen mukaansa tuote auttoi myös ilmavaivoihin. Puhdista kehosi Pure Cleansellä. Tilaa omasi jo tänään.